Joo. Eka kerta kuukauteen yhdistelmä reeni. Eka kerta kuukauteen yhtään mitään reeni. Ei tuossa penkin pohjalsakaan 4-5 ja ottanut vähän puristusvoimaa katellaan. Tuleeko tästä lastuta paskaa? Sitten. Kengät kunnolla kiinni. Ei kompas puomii varmaan siis. No, vähän liian ylhäältä. Siellä on 100 kiloa pohjalla, 250. Iso vihreä. Mitähän se on? Olisiko 215 vai 225? Kahva on vähän röpöläinen. Normaali, vasta tää 22. Käden pohjasta ote. Täältä. Päälle tuohon. Jäykkä. Uudestaan. Kymmenkunta nosto on tällainen. Ei enää tormipuristuksen tehty. Pitää tosissaan puristaa. Ei ole sormi lukkoa, en osaa käyttää. Ei tullut kuin takatukaan kuvaa.